A little pray before the preach. Rukoillaan vielä ennen puhetta. Thank you, Lord, that you will comfort us. Thank you, Lord, that you see every need what we have. Thank you, Lord, forgive us all the sins and give us peaceful mind and peaceful heart to take everything what you want to give for this sermon. In the name of Jesus, amen. Today's word is called grow older and wiser. Tämän päivän puheen nimi on kasvaa vanhemmaksi ja viisaammaksi. Because when we are believer, we need grow all the time. Koska olemme uskovia, niin meidän tulee kasvaa jatkuvasti. Wisdom has built her house and made 7 pillars for it. This is Bible. This is Sananlaskut 9, Proverbs 9 and 1 to 10. Can you read it? Do you have a Bible there? 1 to 10. Eli Sananlaskut 9 jakeesta 1 jakeeseen 10. Viisaus on talonsa rakentanut, veistänyt 7 pylvästänsä. Hän on teuransa teurastanut, viininsä sekoittanut ja myöskin pöytänsä kattanut. Hän on palvelijattarensa lähettänyt kutsua kuuluttamaan kaupungin kumpujen rinteiltä. Joka yksinkertainen on, poiketkoon tänne. Sille, joka on mieltä vailla, hän sanoo, tulkaa, syökää minun leipääni ja juokaa viiniä, minun sekoittamaani. Hyljätkää yksinkertaisuus, niin saatte elää, ja astukaa ymmärryksen tielle. Joka pilkkaa ja ojentaa, saa itsellensä häpeän, ja häpeäpilkun se, joka jumalatonta nuhtelee. Älä nuhtele pilkkaajaa, ettei hän sinua vihaisi. Nuhtele viisasta, niin hän sinua rakastaa. Anna viisaalle, niin hän yhä viisastuu. Opeta vanhurskasta, niin hän saa oppia lisää. Herran pelko on viisauden alku, ja pyhimmän tunteminen on ymmärrystä. And also in English. Wisdom has built her house and made 7 pillars for it. She has had an animal killed for a feast, mixed spices in the wine and laid the table. She has sent her servant woman to call out from the highest place in the town. Come in, ignorant people. And to the foolish she says, come eat my food and drink the wine that I have mixed. Leave the company of ignorant people and live. Follow the way of knowledge. If you correct conceited people, you will only be insulted. If you reprimand evil people, you will only get hurt. Never correct conceited people, they will hate you for it. But if you correct the wise, they will respect you. Anything you say to the wise will make them wiser. Whatever you tell the righteous will add to their knowledge. To be wise, you must first have reverence for the Lord. If you know the Holy One, you have understanding. Wisdom will add years to your life. You are the one who will profit if you have wisdom. And if you reject it, you are the one who will suffer. Very clear words from the Bible. Selkeitä sanoja sanasta. When you accept that Jesus has died for your sins and becoming a newborn Christian, Kun olet hyväksynyt sen, että Jeesus on kuollut sinun syntiesi puolesta ja sinusta on tullut uudesti syntynyt kristitty, God wants you to live fulfilled life. niin Jumala haluaa, että elät täytettyä elämää. Fulfilled life with grace and wisdom. Täytettyä elämää armosta ja viisaudesta. Learning to know who is Father, Son and the Holy Spirit. Ja opit tuntemaan, kuka on Isä, Poika ja Pyhä Henki. That gives us possibilities to grow deeper and further in knowledge, wisdom and hopefully in love. Niin se syvemmin opettaa meitä rakastamaan ja viisastumaan. And hopefully in love too. Ja vahvistumaan rakkaudessa. And love, that is the basic of all. Ja se rakkaus on kaiken perusta.
We can say very well that the more you get in, more you get out of it. Voimme sanoa, että mitä enemmän annat siihen sisään, sitä enemmän sinä saat sieltä ulos. It means that we can live more stronger and more better life in Christ. Se tarkoittaa sitä, että voimme elää vahvemmin ja parempaa elämää Kristuksessa. It won't mean that we becoming a perfect people or sinless people. Se ei tarkoita, että meistä tulee täydellisiä ja täysin synnittömiä ihmisiä. Because we are bound to this flesh. Koska meidät on silti sidottu tähän lihaan. But we have deeper understanding. Mutta meillä on syvempi ymmärrys. We have a word of God. Meillä on Jumalan sana. And that is the reason we have stronger abilities to reject sins and all the bad things. Ja sen vuoksi me kykenemme vahvemmin pysymään poissa synnistä ja pahoista asioista. Everything's what's lurking around us. Pysyä poissa niistä asioista, jotka meidän ympärillämme piilevät. Finnish patriarch teacher Mauri Wiksten compare growing in the Christ. Finnish patriarch teacher Mauri Wiksten, he compare growing in the Christ. Suomalainen patriarkaatin opettaja Mauri Wiksten vertasi kasvamista Kristuksessa. The stair step. First we stand at the first step, then we start at the second and the third one and another one and another one. I think that was very clear for me what Wiksten teach. Eli hän opetti, että Kristuksessa kasvaminen on kuin portaita kulkemista. Kuljemme askeleelta seuraavalle askeleelle. Also, Paul says very well in Ephesians 4:11-16. Ja Paavali myös selkeästi sanoo Efesolaiskirjeessä luvussa 4, 11-16. jakeesta 11 jakeeseen 16. I read it first in English. It was he who gave gifts. He appointed some to be apostles, others to be prophets, others to be evangelists, others to be pastors and teachers. He did this to prepare all God's people for the work of Christian service in order to build up the body of Christ, this congregation. And so we shall all come together to that oneness in our faith and our knowledge of the Son of God. We shall become mature people, reaching the very heights of Christ's full stature, that we shall no longer be children, carried by the waves and blows about the every shifting winds of teaching, and deceitful people who lead others in error by the tricks they invent. Instead, by speaking the truth in a spirit of love, we must grow up in every way to Christ, who is the head. Eli Efesolaiskirje luku 4 jakeesta 11 jakeeseen 15. Ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen, kunnes me kaikki pääsemme yhteyteen uskossa ja Jumalan pojan tuntemisessa, täyteen miehuuteen, Kristuksen täyden iän määrään, ettemme enää olisi alaikäisiä, jotka ajelehtivat ja joita viskellään kaikissa opintuulissa ja ihmisten arpapeleissä ja eksytyksen kavalissa juonissa, vaan että me totuutta noudattaen rakkaudessa kaikin tavoin kasvaisimme häneen, joka on pää, Kristus. It's very important to be servant of God. On tärkeää olla Jumalan palvelija. That is something what God expects from us. Se on jotain, mitä Jumala odottaa meiltä. And it's God's good will. Ja se on Jumalan hyvä tahto. And when we grow old in faith, ja kun kasvamme vanhoiksi uskossa, hopefully we becoming more flexible in front of God. Niin toivon mukaan meistä tulee joustavampia Jumalan edessä. And understanding and being obedient that
that God can use us in service like He wants. Ja meistä tulee ymmärtäväisempiä ja kuuliaisia ja ymmärrämme sen, että olemme valmiita olemaan Jumalan alaisuudessa siinä työssä, missä hän tahtoo. Not the way we want. Ei sillä tavalla, miten me itse haluamme. Sometimes we people have a little problem. Joskus meillä ihmisillä on ongelma. We like to use God in our way. Me saatamme haluta käyttää Jumalaa meidän tavallamme. We defined how the God should be work and how God should be answer our prayers. Me päätämme, miten Jumalan tulisi toimia ja miten Jumalan tulisi vastata rukouksiimme. And then we wait that God will do just like we thought. Ja sitten odotamme, että Jumala tekee niin kuin me tahdomme. But one day I realized I just like waking up. Mutta yhtenä päivänä ymmärsin, se oli kuin heräsin. There's a very difficult thing for me, and I pray and pray. I cry and everything, and God doesn't answer me. Se oli erittäin vaikea asia, ja minä itkin ja rukoilin, ja Jumala ei vastannut. Until one day, one beautiful morning like this, Kunnes eräänä päivänä, kauniina aamuna, I understand that I defied how God should be answer me because I praying like this and be so good person, you know. Niin ymmärsin, että minä odotin tietynlaista tai minun kaltaistani vastausta siihen minun rukoukseeni, koska minä olen niin hyvä ihminen, niin sen tulisi mennä näin. But what the easy for my heart. I felt like heaven opens when I realized Mutta koin, että kuin taivaat olisivat auenneet, kun ymmärsin, that God works His own way. että Jumala tekee asiat hänen omalla tavallaan. I have to take what God gives, Minun tulee vastaanottaa se, mitä Jumala antaa. not the way that I make God do my way. Eikä niin, että minä päätän, miten Jumalan tulisi toteuttaa minun tahtoni. And after that, God answered my difficult question the way that I don't even can imagine the way. Ja sen jälkeen Jumala vastasi tähän minun vaikeaan kysymykseeni tavalla, jota en osannut edes kuvitella. God works mysterious ways, Bible said. Jumalan tiet ovat tuntemattomat meille ihmisille, Raamattu sanoo. Amen. But sometimes we have a tempting to use Bible to make it like a cover for ourselves. Joskus me saatamme käyttää Raamattua ikään kuin suojakuorena itsellemme. It's like we going behind it, Niin kuin piiloutuisimme sen taakse. or that we used excuse for us. Tai käytämme sitä tekosyynä. Maybe not so much because other people. Ehkä emme niin paljon, koska muut. Often we hide from ourselves. Koska usein piileskelemme itseltämme. And when we think about this, Ja kun ajattelemme tätä, there is easily two ways to do that. niin on kaksi tapaa tehdä se. We convince our mind to say, Vakuutamme itsemme. That like it's my time to rest. Vakuutamme itsellemme, että on minun aikani levätä. Or I have a time with God to grow now. Tai että nyt minulla on aika kasvaa Jumalan kanssa. Or to be still, or I'm to some kind of situation right now. Tai olla paikallani, tai olen tällä hetkellä tietynlaisessa tilanteessa. Or God's healing me right now. It's my time to be. Tai että Jumala parantaa minua nyt, ja nyt on aikani vain olla. Or simply that I'm resting in God's hands. Tai sitten ajattelemme, että nyt lepää Jumalan käsissä. And so on and so on. Ja niin edelleen. There is a many pronouns what we use to make us to do nothing in church or God's service. On monia asioita, joita saatamme sanoa, että me tekisi mitään esimerkiksi seurakunnassa tai mitään palveleksemme Jumalaa. Hiding behind of Bible is some kind of fear.
Se, että piileskelemme Raamatun takana, niin se on jonkinlainen pelko. Fear of failure. Epäonnistumisen pelko. Or something else what project our inner pain. Tai joku muu asia, joka projektoi meidän sisäistä tuskaamme. That we reject grow deeper in Jesus. We reject grow deeper. Eli me hylkäämme sen kasvun Jeesuksessa Kristuksessa. Or we are still too much worried about the world. Tai olemme liian huolissamme maailmasta. Another type of us hides by doing things. Ja toinenlainen tapa, miten voimme toimia, on se, että me teemme asioita. All the time, everything, everywhere, no matter what, we just doing. Ihan sama ajasta, niin jatkuvalla syötellä teemme jatkuvasti jotakin. That is the hiding also. Mutta se myös on piileskelyä. But Luke 8, Luukas 8, 12 to 15. jakeet 12 jakeeseen 15. I read it English first. Those by the wayside are they that hear. Then cometh the devil and taketh away the word out of their hearts, lest they should believe and be saved. They on the rock are they which, when they hear, receive the word with joy, and these have no root, which for a while believe, and in the time of temptation fall away. And that which fell among thorns are they which they have heard, go forth and are choked with cares and richness and pleasures of this life, and bring no fruit to perfection. But that on the good ground are they, which in an honest and good heart, having heard the word, keep it and bring forth fruit with patience. Eli Luukkaan evankeliumi luku 8 jakeet 12-15. Mitkä tienoheen putosivat ovat ne, jotka kuulevat, mutta sitten perkele tulee ja ottaa sanan pois heidän sydämestään, etteivät he uskoisi ja pelastuisi. Ja mitkä kalliolle putosivat ovat ne, jotka kuullessaan sanan ottavat sen ilolla vastaan, mutta joilla ei ole juurta. Ainoastaan ajaksi he uskovat ja kiusauksen hetkellä luopuvat. Mikä taas orjantappuroihin putosi, ne ovat ne, jotka kuulevat, mutta vaeltaessaan tukehtuvat tämän elämän huoliin, rikkauteen ja hekumoihin, eivätkä tuota kypsää hedelmää. Mutta mikä hyvään maahan putosi, ne ovat ne, jotka sanan kuultuansa säilyttävät sen vilpittömässä ja hyvässä sydämessä ja tuottavat hedelmän kärsivällisyydessä. Well, I like to believe that most of the people love Jesus and want to be with him all the time. Haluan uskoa, että suurin osa rakastaa Jeesusta ja haluaa olla hänen kanssaan. They like to grow, He haluavat kasvaa, but they scare or don't know how to grow, what to do and so on. mutta he ovat peloissaan eivätkä tiedä, miten kasvaa ja mitä tehdä. Like Luke says, there is too many people what we can compare on these verses, what Luke said, what we just read. Luukkaan evankeliumissa, mitä juuri luimme, niin siellä on monia ihmisiä, joita voimme verrata tähän sananpaikkaan. Too many people are too worried about the world. Liian monet ihmiset ovat huolissaan maailmasta. They're too worried about difficulties and economical situation and everything like that. He ovat liian huolissaan vaikeuksistaan tai taloudestaan tai muista vastaavista asioista. We in church, we need to help those people to see what is true and what is love. Mutta me täällä seurakunnassa meidän tulee auttaa heitä ymmärtämään, mikä on totuus, mikä on tärkeää. When we read Bible, we see that growing it's not always very easy.
Kun luemme Raamattua, niin näemme, että kasvaminen ei ole aina helppoa. But growing, it is a God's will. Mutta kasvaminen on Jumalan tahto. That we carrying a good fruit, it means that we become mature. Se, että kannamme hyvää hedelmää, se tarkoittaa, että me kypsymme. We become mature in faith. Meistä tulee kypsiä uskossa. And when it is a God's will and purpose, Ja kun se on Jumalan tahto ja tarkoitus, He will give us faith and power and love to grow old. niin hän antaa meille uskon ja voiman ja rakkauden kasvaa vanhoiksi. That is what God wants to do. Se on mitä Jumala haluaa tehdä. We just need to receive what Meidän- God gives. Meidän vaan tulee vastaanottaa se, mitä Jumala antaa. Of course, that's not so easy also. Tietenkään sekään ei ole niin helppoa. Growing old means that we need to be humble with God. Vanhaksi kasvaminen tarkoittaa sitä, että meidän tulee olla nöyriä Jumalan edessä. To being humble really means Ja nöyränä oleminen todellisesti tarkoittaa sitä, that we obey Him in every way. että tottelemme häntä jokaisella tavalla. And every word what's coming out of His mouth. Ja jokaista sanaa, mikä hänen suustaan tulee. That really means to be humble in So- front of God. Se on mitä nöyryys Jumalan edessä on. The humbleness is not like something what we can like theatrical with another people and like that. Se ei ole mitään, mitä me voimme näytellä tai esittää muiden kanssa. Humbleness is do what God said and that's it. Nöyryys on Jumalan sanan toteuttamista. And if we work like the God said, Ja jos teemme työtä niin kuin Jumala sanoo, it's like a strong light of Holy Spirit. It's pursuing everywhere from our inner life. It's like God's power and light will like pursuing out of us. se on everywhere kuin, we're going. se on kuin Jumalan valo ja pyhä henki huokuisi meistä ulos, Yes. ihan sama missä kuljemme. And that's what God wants for our life. Ja se on mitä Jumala tahtoo meidän elämästämme. We all know that God's love and goodwill can be paid. We all know that God's love and goodwill can't be paid by money or doing things. Me kaikki tiedämme, että Jumalan hyvä tahto ja rakkaus, siitä me emme voi maksaa tekemällä hyviä asioita tai antamalla rahaa. But when we grow deeper in Jesus, Mutta kun kasvamme syvemmälle Jeesukseen, it will affect us with love, and that is the reason why we service God. niin se vaikuttaa meissä rakkauden ja sen vuoksi me palvelemme Jeesusta. God loves us first, Jumala rakasti meitä ensin and God gave His Son for my sake, ja Jumala antoi poikansa minun vuokseni, that I can have my sins forgiven. että että saisin syntini anteeksi. And God will use me Ja Jumala käyttää minua as service with everywhere, with every other people, and wherever I go, I'm the servant of God. You are the servant of God. Hän käyttää minua hänen palveluksessaan. Ihan sama missä minä kuljen, niin olen Jumalan palvelija ja sinä olet Jumalan palvelija. It's very easy to say that we have to grow in God, On helppoa sanoa, että meidän tulee kasvaa Jumalassa. but it's not always so easy to do. Mutta se ei ole aina niin helppoa tehdä. How can I grow? Miten minä voin kasvaa? In my life, I found to growing deeper in Jesus to give time to Lord. Minun elämässäni
kasvoin antamalla Jumalalle aikaa. That is the key word, time. Ja se on se avainsana, aika. No matter how difficult my life is, Ihan sama kuinka vaikeaa elämäni on. no matter how much or how less I have money, Ihan sama kuinka paljon tai kuinka vähän minulla on rahaa. do I feel poverty Olenko sitten köyhyydessä or richness, tai olen rikas have I any kind of sickness, tai olenko sairas where I am very sick. ja minä olen sairas. Everything that doesn't matter if I don't give time to Jesus. Niin millään näillä asioilla ei ole väliä, jos en anna aikaa Jeesukselle. And all my difficulties and all the struggles in my life, Ja kaikki ne vaikeudet ja ongelmat elämässäni, I need to give to Jesus. niin ne tulee antaa Jeesukselle. And that is time. Ja se on aikaa. Time to pray. Aikaa rukoilla, Time to talk with God. aikaa keskustella Jumalan kanssa. Time to be with Him who has given His Son for me. Ja se, että vietän aikaa hänen kanssaan, joka antoi poikansa minun puolestani. That was for me only way to grow. Se oli minulle ainoa tapa kasvaa. Give time to Lord. Anna aikaa Herralle. When I give time to Lord, Kun annan Herralle aikaa, I will conquer everything. niin minä valtaan kaiken, Because Lord is with me. koska Jumala on kanssani. I am nothing. Minä en ole mitään. I am nothing, not anything. Minä en ole yhtään mitään. But the Lord in me is all. Mutta Herra minussa on kaikki. That's the strengthness what you and me have. Se on se voima, mikä sinulla ja minulla on. And that's what God wants to give us all, everyone. Ja se on, mitä Jumala haluaa antaa meille kaikille. Receive it. Vastaanota se. Give time. Anna aikaa. You see, your life will be changed. Niin näet, miten elämäsi muuttuu. And all the difficulties, you will be over them, you will conquer them. Ja kaikki ne vaikeudet, niin Herran kanssa valloitat, ne pääset niiden yli. Because Lord is all. Koska Herra on kaikki. And I'm just a servant. Ja minä olen vain palvelija. I just do the work what the Lord said to do. Minä teen sen työn, minkä Jumala sanoo minun tehtävän. Receive that from the Lord. Vastaanota tämä Jumalalta. You will see many wonderful things will happen in our lives. Niin näet, että monia ihania asioita tapahtuu elämässämme. Amen. Amen. Thank you, Lord, that you will open this word for the hearts of people. Kiitos Herra, että avaat tämän sanan ihmisten sydämissä. Thank you, Lord, that you see everything what every one of us need from your word. Ja kiitos Herra, että näet, mitä jokainen meistä tarvitsee sinun sanastasi. Thank you, Jesus, that just now you go to the hearts of people. Kiitos, että juuri nyt sinä kutsuit ihmisten sydämiä. Give them peace. Anna heille rauhaa, Give them love. rakkautta. Give them wisdom to turn to you all the time. Anna heille viisautta kääntyä aina sinun puoleesi. Thank you, Lord, that you will bless every one of us. Kiitos Herra, että siunaat jokaista meitä. Bless everyone's loved ones. Siunaat jokaisen lähimpiä, rakkaimpia. All the children, children's children, Kaikkia lapsia, lapsenlapsia, parents, vanhempia. everyone who is some kind of in my heart, Jokaista, who is in our hearts. jotka ovat meidän sydämessämme. Thank you, Lord, that you will change our life in the name of Jesus. Kiitos Herra, että muutat meidän elämämme Jeesuksen nimessä. Amen.